Aloitetaan kiharoilla, semmoisella aukikampauksella. Eli tehdään semmonen mun mielestä tämän hetken aika trendikäs, vähän ehkä tämmönen Hollywood glamour-vaikutteinen kihara, mikä on aika helppo tehdä itsekin. Nythän sun hiukset on puhtaat, pestyt, niissä ei ole vielä mitään, mutta kaikkien kampausten pohja, niin se lähtee aina siitä, että siinä on hyvät tuotteet alla. Ja itse asiassa se, että vaikka tämä on ihan huolettomasti föönattu, niin silti lopputulos on kuitenkin ihan erinäköinen, eli me saatiin vähän lisää kiiltoa ja myöskin semmoinen parempi rakenne. Ja toi tekee just toi tuote sen, että jos kokeilee vaikka niitä hiuksia, niin se on vähän sellainen niin karheampi tuntu. Eli kun se lähtee sitä hiusta pöyhiin, niin siihen tulee pelkästään sillä sellaista niin volyymiä. Tuntuu melkein, jos olisi tullut lisää hiuksia. Ihan vaan tuolla tuotteella. Stikillä mä tarkoitan tämmöistä puikkoa, täällä on monta nimeä, eli tää on vähän tämmönen niin karttiomainen puikko. Ei mitään sen kummempaa taikaa, kun satataan osioita ja kierretään ton puikon ympärille, pidetään hetken aikaa ja sit kun se on otettu, niin sit tulee semmonen niin kaunis kihara. Jos sä haluaisit tästä ihan semmosen niin kiharakampauksen, niin silloin sä voisit pöyhiä tän auki joko ihan sormilla. Tai sitten mä käytän aika usein, kun mulla on täällä piikkikampa, niin tää voisi myöskin aukoa tällainen piikkikammalla, vaan vedellä tän auki, jolloin se kihara lähtee sieltä aukeaa aika kivasti. Ja no, kerron nyt tässä oikeastaan aika monta eri vaihtoehtoa, mitä kaikkea voisi tehdä. Sitten jos olisi tässä tosi ison, niin voisi käyttää kammalla ja ehkä aina vähän kevyesti tupeeraa sen jokaisen osion tuolta tyvestä, niin se nostaa sitä tyveä vielä lisää ja tekee siitä kestävämmän. Niin sitten se jää tommoseksi tavallaan, että siellä on se kihara, se ei sieltä häviä mihinkään, mutta se on kumminkin tommonen pehmeämmän näköinen. Kevyttä seerumia, mikä on niin kuin kiiltotippa-tyyppinen, niin tätä ihan pikkusen käsiin, kierro käsissä ja sitten vaan puristella kasaan. Tai voisi laittaa kevyesti lakkaa jostain kaukaa, ehkä myöskin jotain ihan kevyttä vahaa, eli meillä on myöskin vahamainen tuote ja löytyy vaikka mitä kaikkea vaihtoehtoja. Mutta silti, että jotain pikkusen siihen latvaan, että sit saa sitä semmoista niinku höttöisyyttä ja pehmeitä pois. Tosiaan tää tekee semmoisen tosi hyvän rakenteen ja kohotuksen tänne kauttaaltaan. Ja nyt tämmöisenä vaan niin toisena viimeistelyvaihtoehtona, eli toi jos voin olla toi äskeinen, niin harjaan tästä vähän auki. Ja harjauksessa mä käytän tämmöistä pehmeätä harjaa. Ja just toi kihara on sen verran tuperaa vähän tuolta alapuolelta. Harjailee, katsoo vähän kuinka se asettuu ja antaa sen niin mennä pikkusen oman tahdon mukaan. Meidän tämän päivän luukki, eli tämmöinen rento, vähän lainemainen kihara. Ja tosiaan, ne kerran aikaisemmin, niin tärkeintä oli se pohja, hyvät pohjatukituotteet alle. Tällä kertaa käytettiin noita Tikin uusia Bedhead Candy Fixationeita. Ja sen jälkeen kiharettiin tuollaisissa rennoissa osioissa tuolla kiharastikillä tai kiharatikulla, ihan kuin vaan kierrettiin kaikki hiuksen kauttaaltaan läpitte. Ja lopputulos sitten, niin sen olisi voinut pöyhiä ihan kiharalle ja nyt vähän harjattiin, niin siihen tuli aavistuksen tommonen niin kuin lainemaisempi tosta fiiliksestä. Kihara menee vähän oman tahdon mukaan, niin sitten kannattaa aina vähän mallailla ja asetella ja katsoa mitä siihen tapahtuu ja sitten antaa sen taipua niin kuin se nyt sit vaan itekseen menee.